Tämä on viimeisen kirjeen alku. Tommi, olet varmaan huomannut, että viimeisen hymy on länsimaisen tiedonvälityksen nerokkaimpia saavutuksia. Saman lehteen on mahdutettu artikkeli Susan Ruususen lohdutussilikoineista, mahtava suomen kielen sana taas, Joanna Tukiaisen kääntymisestä uskoon, Osmos Kosmoksen pojat poseeraavat naisten alusvaatteissa ja löytyypä miehestä myös Simo Salmisen viimeinen haastattelu. Majesteetillista näyttöä. Samaa mieltä olivat myös Viikatteen pojat, joita kävin tervehtimässä Imatralla. Tekevät levyään siellä. Kalle Parka on joutunut asumaan kellarissa jo kuukauden päivät. Ja ajankuluna valtavan pornolehtikirjaston lisäksi on vain ja ainoastaan tämä lehti. Sitten jatkuu täällä. Nyt on helvetti irti. Se on ollut irti jo tammikuun lopusta lähtien. Kirjaa vauhti olisi sitä luokkaa, että saa luettua kirjeesi vasta nyt. Mutta uskon, että ymmärrät asiaa. Kuorta ei tarvinnut aukasta, sillä kirjeesi saapui viikkoja sitten avonaisena kuin Jeesuksen hauta. Uskon, että Itelä-pojat ja tytöt ovat pitäneet hauskaa sen parissa. Jälleen kerran, salaliitto. Salaliitto meitä vastaan. Odottelen vaimoni töistä. Lähden huomenna keikolle ja haluan tyhjentää pussini ennen sitä. Eikö olekin romanttista? Nyt on ainoa mahdollisuus, sillä illalla emme enää ehdi. Ymmärrät pian, mistä on kysymys, kun kerta olet aikeissa lisää. Mutta nämä arjen pienet vastoinkäymiset, kuten kellon kanssa rakastelu, ovat pientä sen ilon rinnalla, jonka lapsi tuo. Tämä on hirveätä klisee-paskaa. Kuulostan tuoreelta äidiltä, joka kertoo vanhemmuuden ihanuudesta ystävättärelleen kaputsiinokupin ääressä. Mutta näin se vaan on. Unohda kaikki aikaisemmat puheeni. Nauti sydämesi kyllyydestä. Toivotan onnea teille molemmille. Saanko tulla kännissä ja paskat housussa ristiäisiin? Vaimo tulee. Täytyy lopettaa teidän miehen työ.